Se on vähän niinku, mulla on niinku se tavoite olisi tohon lippis muutenkin, nyt katsoo tonne ulos, niin siellä ei olla lippiksellä. Niin. Niin vois saada halvalla lippiksi, että niin, nimenomaan. Niin. Tossa on kaveri. Ai, osu muhun pahasti. Tulee. Kaikki silleen yhtään panssariin. Oi oi. Mä selfaan nopee. Tässä on valmuta täältä ylempää. Kato tänne päin. Räkki. Downi. Toinen on siinä. Toinen on siellä vielä. Hyvä. Jaha. Merkkaa mulle merkkaa. Toinen on... Joku planeetti toi sun puolella. Mä ostin siellä. Tuolla. Downi. Ui vittu, niitä tulee paljon! Trakki. Ai niin, mulle muuten pleitti. Eikä kyllä itse sammu. Mä droppaan 3 pleittiä tässä. Ja muni tuli tässä. Meillä on ihan jäätävä etu. Vielä. On 2-2-1. Yks tappo tohon noin. Alla, joo. Alla. Vaitti. 2-1, hyvä. Merkkaa. Miks mä ammun näin huonosti? Mä näen tästä sivuprofiilista. Mut siis mä... No, siit tulee video ja se, siinä näkee, että mä ammun ihan niinku kaikkialle muualle paitsi... Mä ammun niinku aivan viitu hyvin. Paljon mulla oli killei? 7, 3.